teksti kuuluu: syvä kunnioituksemme Ihantalan taisteluiden miehille 8.6.2013 Kaipolan kylätoimikunta ja matkakumppani. Pienen kuvan näette, missä kunnossa on mäki. Ja pankaa tähän 2 viikkoa tykistötulta, niin saatte käsityksen, minkälainen kuumaisema tässä oli silloin, kun meidän pojat joutuvat pitämään tätä Äyräpään sillanpäätä. Adolf Ehrnrooth muistelmateoksessaan kertoo, että kaikkein kamalin paikka, mihin hän sodissa joutui, oli, kun oli käsketty täällä, että tämä sillanpää on pidettävä, kaikki muut on jo tuolla. Ja kesälläkin oli erittäin ikävä tätä huoltaa, koska vihollinen ampui tähän koko ajan. Vuoksen yli huollettiin. Täältä ei saanut lähteä ja Ehrnrooth joutui tekemään sodan vaikeimman ratkaisunsa, kun nähdään, että täällä autiolla Kirkonmäellä jo ne muutamat, mitä täällä on, antautuvat täysin epätoivoisessa tilanteessa. Ja silloin hän joutuu antamaan käskyn, että nyt kaikki tykit sinne Kirkonmäelle. Jälkeenpäin hän tapasi näitä, jotka jäivät henkiin siitä tuli-iskusta, palasivat aikanaan vankeinvaihdossa takaisin ja hän pyysi näiltä miehiltä anteeksi ja kysyi, että miltä se tuntui. Niin miehet vastasivat, kyllä ne oli semmoiset rautaiset viimeiset terveiset isänmaalta. Oi, käsikivät. Käsikivät, joo. Silmä sitten pantaa illat alle ja sitä kierretään. Laulumme kaikukoon, yli peltojen metsien tunturien, aina Hangosta Petsamoon. Sama kaikuuna
vaistomme tuntee sen. Kuinka tuntujen kätköistä mullastamaan, isät katsovat poikiaan. Sama kaiku on askelten, kyllä vaistomme tuntee.